Saapuminen uuteen kaupunkiin. Miten matkasi meni? Ihan ok, mutta melko pitkä. Matkustitko yksin? Kyllä, ihan yksin. Oliko tämä ensimmäinen matkasi tänne? Kyllä, ensimmäinen kerta tässä maassa. Löysitkö helposti perille? Usein kyllä, mutta suomi oli joskus vaikeeta. Se on ihan normaalia alussa. Kuulutukset olivat tosi nopeita. Kyllä, moni sanoo niin. En ymmärtänyt kaikkea. Auttoiko joku sinua? Kyllä, eräs mies asemalla. Se on hyvä. Hän puhui hitaasti. Se auttaa paljon. Kyllä, olin siksi rauhallisempi. Ja mistä olet kotoisin? Olen Espanjasta, Mistä kaupungista? Valensiasta. Oliko vaikea sanoa hyvästi? Hieman, erityisesti perheestäni. Ymmärrän sen. Mutta odotan myös uutta alkua. Mitä tä teet nyt täällä? Työskentelen täällä ja opiskelen suomea. Teetkö jo töitä vai aloitatko vasta? Aloitan ensi viikolla. Oletko jo vähän jännittynyt? Kyllä, vähän. Se kuuluu asiaan. Toivon, että teen kaiken oikein. Ja missä tarkalleen työskentelet? Pienessä yrityksessä keskustassa. Täytyykö sinun matkustaa kauas? En, voin kävellä. Se on kätevää. Kyllä, se helpottaa alkua. Opiskeletko suomea kurssilla? Kyllä, iltaisin työn jälkeen. Kuinka usein sinulla on tunteja? 3 kertaa viikossa. Se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Kyllä, haluan puhua pian paremmin. Puhutko myös suomea arjessa? Yritän, vaikka se on vaikeeta. Se on paras tapa. Joskus teen virheitä. Se on täysin ok. Toivon, että sopeudun nopeasti. Kyllä se onnistuu, älä huoli. Kiitos, se motivoi minua paljon. Ole hyvä, olet hyvällä tiellä. Ensimmäinen juttelu naapurin kanssa. Hei, minä asun toisessa kerroksessa. Hei, olen Mika oikeanpuoleisesta asunnosta. Oletko uusi talossa? Kyllä, muutin vasta eilen. Tervetuloa taloon. Kiitos, se on ystävällistä. Oliko muutto raskas? Hieman, mutta se sujui. Saitko apua? Kyllä, ystävä auttoi minua. Mitä pidät asunnosta nyt? Se on pieni, mutta valoisa. Valo on täällä todella kaunis. Niin, erityisesti aamulla. Oletko jo nähnyt kaikki huoneet? Kyllä, keittiö, kylpyhuone ja makuuhuone. Onko keittiö jo kalustettu? Kyllä, liesi ja jääkaappi ovat siellä. Se on kätevää. Niin, en joutunut ostamaan mitään. Toimiiko kaikki hyvin? Useimmiten kyllä. Onko jokin ongelma? Vain eteisen valo on heikko. Kerro siitä talomiehelle. Mistä löydän hänet? Hän asuu alakerrassa vasemmalla. Hyvä tietää, kiitos. Hän on hyvin ystävällinen. Se on hyvä. Oletko jo tavannut muita naapureita? En vielä monta. Useimmat ovat rauhallisia. Huomasin sen. Kuuluuko joskus melua naapureista? Ei, täällä on hyvin hiljaista. Onneksi talo on rauhallinen. Pidän siitä paljon. Työskenteletkö lähellä? Kyllä, ei kaukana täältä. Käveletkö töihin? Kyllä, se on mahdollista. Se on mukavaa. Niin, säästän aikaa. Opiskeletko vielä suomea? Kyllä, opiskelen joka päivä vähän. Opiskeletko yksin vai kurssilla? Kurssilla ja myös kotona. Se on hyvä yhdistelmä. Yritän puhua paljon. Se on tärkeää. Joskus olen epävarma. Se on normaalia alussa. Kiitos, se rauhoittaa.
Jos et ymmärrä jotain, kysy minulta. Kiitos, se auttaa paljon. Ehkä näemme täällä useammin, Varmaan portaikossa. tai pihalla. Totta, en ole vielä käynyt siellä. Se on aika kiva. Sitten menen katsomaan. Tee niin. Kiitos juttelusta. Ole hyvä. Nähdään pian. Kyllä, nähdään. Keskustelu leipomossa. Huomenta, mitä saisi olla? Huomenta haluaisin tuoretta leipää. Tietenkin, mitä leipää haluatte? En ole vielä varma. Pidättekö vaaleasta vai tummasta leivästä? Mieluummin tummaa leipää. Tämä tässä on tänään suosittua. Onko se pehmeää vai kiinteää? Päältä rapea ja sisältä pehmeä. Kuulostaa hyvältä. Se pysyy myös kauan tuoreena. Sitten otan sitä. Kuinka paljon saisi olla? Puoli leipää, kiitos. Leikkaanko sen? Kyllä, viipaleiksi. Ei ongelmaa. Kiitos. Haluatteko myös sämpylöitä? Kyllä, mitkä ovat tänään tuoreita? Nämä sämpylät tulivat juuri uunista. Ovatko ne vielä lämpimiä? Kyllä, vähän. Sitten otan 2. Tavallisia vai siemenillä? 2 tavallista. Kiitos. Selvä. Onko teillä myös korvapuusteja? Kyllä, perinteisiä vai suklaalla? Perinteinen, kiitos. 1 korvapuusti. Kyllä, 1 riittää. Tarvitsetteko vielä jotain? Onko teillä hilloa tai hunajaa? Kyllä, pienet purkit tuossa edessä. Sitten otan 1 hillopurkin. Mansikkaa vai aprikoosia? Mansikkaa, kiitos. Hyvä. Onko kaikki tänään tehtyä? Kyllä, kaikki tältä aamulta. Sen huomaa. Otatteko kaiken mukaan? Kyllä, kiitos. Laitanko pussin mukaan? Kyllä. Mielellään. Maksatteko käteisellä vai kortilla? Kortilla, kiitos. Se on 6 euroa. Ole hyvä. Hetki! Ei hätää. Valmis, kiitos paljon. Kiitos. Haluatteko kuitin? Ei kiitos. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. Nähdään ensi kerralla. Näkemiin. Keskustelu kahvilassa. Haluatko kahvia vai mieluummin teetä? Otan kahvin. Maidolla vai ilman? Maidolla, kiitos. Sokeria mukaan? Ei, ilman sokeria. Selvä. Haluatko myös syödä jotain? Kyllä, ehkä palan kakkua. Mistä pidät? En ole varma. Mitä suosittelet? Omenapiirakka on tosi hyvä. Onko se tuore? Kyllä, tältä aamulta. Hyvä, otan sen. Haluatko kermavaahtoa? Ei kiitos. Hyvä. Onko tämä ensimmäinen kahvilasi täällä? Kyllä, kaikki on vielä uutta minulle. Miten löysit tämän kahvilan? Kuljin ohi sattumalta. Näin löytää usein parhaat paikat. Kyllä, se pitää paikkansa. Pidätkö kaupungista tähän asti? Kyllä, se tuntuu hyvin elävältä. Mistä pidät erityisesti? Monet kahvilat ja ihmiset. Kyllä, täällä tapahtuu aina jotain. Pidän siitä. Mitä mä teet mielelläsi töiden jälkeen? Kävelen mielelläni tai juon kahvia. Silloin olet oikeassa paikassa. Huomaan sen pikkuhiljaa. Työskenteletkö lähellä? Kyllä, ei kaukana täältä. Tuletko jalkaisin? Useimmiten kyllä. Se on mukavaa. Kyllä, näen silloin paljon kaupunkia. Selviätkö arjessa hyvin? Usein kyllä, joskus tarvitsen apua. Esimerkiksi ostoksilla? Kyllä, tai lomakkeissa.
Se on ihan normaalia. Opin joka päivä lisää. Se kuuluu. Ihanko totta? Kyllä, suomesi paranee. Se ilahduttaa minua. Voit olla ylpeä. Tunnen oloni tervetulleeksi täällä. Olet kyllä. Kiitos. Se merkitsee minulle paljon. Keskustelu kadulla. Anteeksi, onko teillä hetki aikaa? Kyllä, totta kai. Mitä etsitte? Etsimme lähellä olevaa puistoa. Puisto ei ole kaukana täältä. Voitteko selittää reitin meille? Kävelkää suoraan liikennevaloille asti. Sitten vasemmalle vai oikealle? Sitten vasemmalle suurelle kadulle. Kuinka kauan kävellen kestää? Noin 5 minuuttia. Onko reitti helppo löytää? Kyllä, siellä on paljon kylttejä. Onko siellä leikkipaikka? Kyllä, heti portin vieressä. Onko puisto tänään tosi täynnä? Ei, aamulla se on aika rauhallinen. Onko siellä myös kahvila? Kyllä, puiston keskellä. Onko se auki tänään? Kyllä, iltaan asti. Kiitos paljon avusta. Ei mitään, mielelläni autoin. Mukavaa päivää vielä. Teille myös hauskaa puistossa. Keskustelu baarissa. Istu tähän. Tässä on hyvä paikka. Kiitos, baari on tosi kodikas. Haluatko oluen vai jotain muuta? Otan oluen, kiitos. Vaalean vai tumman? Vaalean, kiitos. Haluatko myös alkoholitonta? Ei, olut riittää hyvin. Käytkö usein baareissa? En kovin usein, mutta joskus. Pidätkö tunnelmasta täällä? Kyllä, se on rento. Mitä teet mielelläsi illalla? Tapaan ystäviä tai kuuntelen musiikkia. Tunnethan jo ihmisiä täällä? Muutaman, mutta en monia. Se tulee ajan kanssa. Niin, tunnen oloni yhä kotoisammaksi. Haluatko toisen juoman? Ehkä myöhemmin. Selvä, sano vain. Kiitos, se on ystävällistä. Nautitaan siten illasta. Tehdään niin. Keskustelu jalkapallokentällä. Aika lämmin tänään, eikö? On, hikoilen tosi nopeasti. Pelaatko täällä usein jalkapalloa? Kyllä, melkein joka viikonloppu. Samat ihmiset mukana. Usein kyllä, tunnemme hyvin. Millä pelipaikalla olet tänään? Olen keskikentällä, entä sinä? Minä olen kärjessä hyökkäämässä. Sitten olet lähellä maalia. Kyllä, mutta juoksen paljon. Onko sinulla vielä voimia? Jotenkin, mutta jalat ovat raskaat. Minulla on sama tunne. Harjoitteletko myös viikolla? Joskus illalla työn jälkeen. Yksin vai muiden kanssa? Usein yksin puistossa. Oletko pelannut kauan jalkapalloa? Kyllä, koulusta asti. Onko sinulla täällä hauskaa? On, peli vie ajatukset pois. Mikä on tilanne nyt? 2-2, tosi jännittävää. Pidetäänkö lyhyt tauko? Kyllä, 2 minuuttia riittää. Sen jälkeen jatkamme peliä. Juuri niin, annamme vielä kaiken. Keskustelu kuntosalilla. Aika täyttä tänään, vai mitä? Joo, illalla tulee paljon ihmisiä. Käytkö usein salilla? 2-3 kertaa viikossa. Mitä treenaat tänään? Ensin laitteita, sitten vähän kardioa. Tykkäätkö enemmän voimasta vai kestävyydestä? Molemmista oikeastaan. Kuinka kauan olet tänään täällä? Noin tunnin. Oletko jo tehnyt lämmittelyn? Kyllä, 10 minuuttia pyörällä.
Se on hyvä lihaksille. Treenaatko säännöllisesti? Joo, yleensä työn jälkeen. Yksin vai kavereiden kanssa? Useimmiten yksin. Kuunteletko musiikkia treenatessa? Kyllä, se antaa virtaa. Mitkä laitteet ovat suosikkisi? Jalkoja ja selkää varten. Käytkö myös tunneilla? Joskus joogassa. Kuulostaa rennolta. Tarvitsen sitä pitkän päivän jälkeen. Tehdäänkö laite yhdessä? Tehdään vain, aloitetaan. Keskustelu pesulassa. Onko tämä pesukone vapaa? Voitte käyttää sitä. Kiva, kiitos. Pesettekö tänään paljon pyykkiä? Kyllä, melkein kaikki viikon pyykit. Minullakin korini oli täynnä. Tiedätkö, mikä ohjelma on hyvä? Normaaleille vaatteille valitsen 40 astetta. Hyvä tietää. Onko sinulla pesuainetta mukana? Kyllä, mutta vain pieni pakkaus. Se riittää yleensä. Kuinka kauan ohjelma kestää? Noin 40 minuuttia. Sitten odotamme hetken. Kyllä, istun hetken. Käytkö usein täällä? Kerran viikossa. Minäkin, kotona minulla ei ole konetta. Sama täällä. Käytätkö sen jälkeen kuivausrumpua? Kyllä, kun kaikki on valmis. Onko se kallis? Ei, hinta on sopiva. Sitten teen niin myös. Kerro, jos tarvitset apua. Kiitos, se on ystävällistä. Ei ongelmaa.